No niin, mä oon nyt ladannut tänne tämän Illustrator-tiedoston. Ja tässä videolla käydään kohta kohdalta läpi, että miten tätä nyt pitäisi lähteä ratkomaan. Eli laita tosiaan, jos ei sulla ole lukkoa tuolla Layersissa silmän vieressä, niin katso, että se siellä on. Jos ei ole tuota Layers-valikkoa, niin sä pääset tuolta Window-yläpaneelista Layers ja sittenpä se tuonne ilmestyy. Ja valitsen nyt toi ensimmäinen leijeri, tuo ylin tuolta, teet tälle leijerille. Sitten otetaan tuolta tämä Ellipse Tool, jos sulla on joku muu työkalu täällä, kuten nämä nelikulmiot tai polygonit, niin painot tuosta pitkään, niin saat sitten varmasti sieltä se ellipsin. Ja semmonen suora tai semmoinen niin symmetrinen ympyrä tehdään siis silleen, että Shift-pohjassa, eli Shift on se vasemmalla puolella oleva näppäimistön ylös osoittava, vähän niin kuin tekisit ison alkukirjaimen, niin se näppäin. Ja sitten tehdään tommonen ympyrä ja tehdään nyt niin, että laitetaan toi musta ympyrä tolleen täyttöväri niin naniksi, eli ei ole täyttöväriä ja sitten stroke on musta. Tai voi olla mikä tahansa muukin, mikä tuosta nyt erottuu. Ja mä tein nyt tommosen yhden ympyrän vaan ja mä lähden nyt tuolla mustalla nuolella raahaamaan sitä tänne linjan päälle ja sitten Shift-pohjassa niin teen siitä sopivan kokoisen niin, että se menee ton niin kuin päälain päältä. Voin myös nuolinäppäimillä sitä vähän siirtää tuolla. Pikkusen pitää olla isompi vielä. No vähän lähemmäs. Suurin piirtein oikein kokoinen. No sitten sen jälkeen mä otan mustalla nuolella, tai no musta nuoli valittuna, niin otan niin kuin tavallaan aktiiviseksi tämän ellipsin tästä ja raahaan Option tai Alt-pohjassa kaverin tosta, tarttumalla tosta reunasta, näin. Ja sitten nostan sormen ja sen jälkeen vasta nostan näppäimeltä sormen. Eli nyt mulla on niin kuin kopio tuosta. Ja mä lähden sitten tuomaan tätä nyt tuonne nokan päälle ja katon, että tää voisi olla vähän isompi, niin mä lähden niin kuin hakemaan sitä linjaa tosta. Annetaan se nyt vaikka olla noin. Ja sitten annan sen olla tuolla, vaikka se menee tuosta yli. Ja sen jälkeen taas otan Option tai Alt pohjaan ja raahaan siitä tuohon viereen ja katsotaan, se varmaan menee aika lailla tuolla samalla koolla. Se ei ole niin justiinsa, tässä harjoitellaan vaan tällaista toimintotapaa tai työkalua. Ja katsotaan, menisikö tuo toinenkin tosta vielä noin. Eli käytän noita ympyrän kaaria rakentamaan tätä nokan muotoa. Ja sitten eteenpäin. Aika iso ympyrä saa olla sitten, jos ajattelen tuota vartaloa, niin siinäkin sitten lähden yhdestä kohdasta kattoon ja menen tarvittaessa vähän kauemmas, niin saan sitten paisutettua tuota ympyrää oikein kokoiseksi. Noin. Ja sitten otan taas tuolta tommosen pienemmän ympyrän ja lähden kattelemaan, että tuossa voisi olla monet näistä ympyröistä on niin kuin itse asiassa samankokoisia. Eli nämä kaikki menee niin kuin tuolla samalla ympyrällä, mitä mä oon käyttänyt täällä näin. Ja sit mä oikeastaan voisinkin tehdä niin, että tuolta oli näköjään tuo nyt pois. Teen niin, että katon, että saisinko mä tuolla isommalla ympyrällä sitten ton pyrstön esimerkiksi tosta. No hyvinhän se tulee sieltä. Näin, ja sitten katon vielä ton yläsiiven, sekin tulee tuolla samalla ympyrällä. No sit pitää tietenkin muistaa kaikki nämä, eli näitä ei saa unohtaa näitä toisia yläreunoja noista sulista. Eli näin ja tosta. Ja nyt taitaakin olla aika lailla kaikki.
No sen jälkeen sitten musta nuoli aktiivisena niin tuolla työkalupakista valikoituna, niin mä tavallaan niin maalaan, eli vähän niin valikoisen kaiken tekstin tai kaikki muodot, niin valikoin nämä kaikki muodot tosta. Voi myös tehdä niin, että ottaa command tai mikä se nyt PC:llä on, onko se nyt kans command, mutta mäkin ainakin command pohjassa ja A ja valikoin ne kaikki. No sen jälkeen mä aktivoin täältä tämän Shape Builder toolin ja nytten se tekee näitä verkkoja, siinä on plussa, se tarkoittaa sitä, että se tekisi muotoa nyt, mutta me halutaan ensin nämä ylimääräiset muodot täältä pois tältä reunoilta, niin mä painan Option mun kohdalla tai jos sulla on PC, niin Alt-pohjaa ja mä lähden ihan pian koko ajan pohjassa se sormen ja mä lähden piirtämään täältä näitä niin, että tulee verkkoa. Sä voit välillä nostaa sen sun piirtävän käden tai jos sä teet niinku touchpadilla niin sormen niin, että sä saat tuolta noin ylimääräisetkin. Tai jos tulee huti, niin sitten sulle ei niinku kaikki mene uusiksi. Siinäkin mielessä kannattaa välillä niinku ottaa tommonen ryhmä ja sitten niinku päästä irti ja sitten mennä eteenpäin. Noin, ja tosta vielä, ja oliko siellä vielä jotakin muuta? Ei oo. Voidaan mennä vähän lähemmäs ja kattoo, että onks tuolla näkyy vielä, että on, eli taas Option tai Alt pohjaan ja ihan varovasti tosta otetaan toi pieni ruutu. Näin, nyt se näyttää aika hyvältä. Sitten sen jälkeen niin sillä lailla, että et pidä mitään sormea näppäimistöllä, vaan ihan suoraan piirrät tästä. Eli tehdään sama juttu, mutta niin, että se tekee muotoa. Eli noin ja niin se ottaa kaiken sieltä. Näin. Kaikki tommoista. Nyt on tärkeää se, että sä katsot, että kaikki ne kohdat tulee otettua, eli kannattaa mennä välillä lähemmäs. Noin, ja sitten oliko tuolla vielä? Tuossa oli vielä jotakin. Noin. Käy läpi sitten kohta kohdalta, onhan kaikki pikkukohdat sieltä otettu. Joo, noin. No niin, sitten otetaan musta nuoli, eli V-kirjainta voit painaa, tai sitten voit ottaa ton mustan nuolen tosta työkalupakista ja painat toi valinta nyt pois painamalla valkoista taustaa. No nyt sä voit vaikka laittaa silmästä Layers-paneelista ton ohjeleijerin pois, niin sulla on siellä sun oma lintu, ja laita sinne joku oma väri. Sä voit joko klikata tosta työkalupaneelin tosta Fill Colorista kaksoisnäppäimellä, tai sitten sä voit laittaa täältä jonkun valmiin värin kanssa. Ihan sama mikä väri, mutta joku muu kuin mikä siellä on ollut, koska mä haluan niin nähdä sen, että sä oot tehnyt sen uuden muodon itse. Ja sitten laitetaan tuolta stroke pois. Noin. Ja siinäpä se on. Jos haluat, niin voit vielä tehdä niin, että otat tuolta toin Artboard käden yläpuolella olevan Artboard toolin ja voit vähän rajata tosta kanvaasia tarttumalla noista neliöistä tuolta sivusta. Näin, ja sen jälkeen mustaa nuolta, älä missään nimessä nyt tee mitään, koska se luo sitten muuten uuden artboardin sulle viereen. Eli painat vaan ihan suoraan tuosta mustasta nuolesta. Ja anna ton nyt olla tolleen piilotettuna ton ohjeleijerin. Ja sitten mennään tonne failiin yläkertaan tuosta yläpaneelista. Ja export ja export as. Ja laitapa sinne vaikka, että oma nimi ja sukunimi. Ja sitten use artboards. Ei oikeastaan edes välttämätöntä, että on tuo. Nyt voit mennä ilmankin, mutta PNG siellä. Ja sitten export, ja katso tässä kohtaa, että tämä background color täällä on transparent, koska sitten nyt se olisi toimi semmoisena niin kuin slap on logona. Jos olisit halunnut, että siinä on toi vaikka niin kuin suojarajana toi
reunusta, jos sulla on vaikka se sun varsinainen logo sitten myöhemmin, niin se voi olla ihan kivakin, että siellä on sitten vähän ekstra tilaa, mutta sitähän saa toki niin kuin ihan pelkästään asettelemalla, mutta nyt tämä logo tulisi ilman mitään taustaa, eli sä voisit nyt vaan laittaa tämän vaikka valokuvan päälle. Sitten vaan ok.